Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Maki pääsee leivontahommi jälleen ja me tehdään piparisia rommirahkapiiraita. Tässä on omena nyt kuorittu ja tämän jälkeen mä puolitan sen. Ja nyt on hyvä pieni vinkki teille, että meistä omenaa niin paljon tuonne haaskuun, niin ottakaa parisin perunan rauta. Ja tämän kanssa tämä siemenkota pois. Näin me tehdään tuolla ravintolassakin aina, niin menee paljon vähemmän hukkaa ja se taku varmasti tulee myöskin kaikki tuosta se siemenkota veke. Sitten mä leikkaan pieneksi kuutioiksi tämän ja sen jälkeen niin lisätään sinne joukkoon sitten seuraavia aineksia. Eli täytteeseen tulee kaksi purkkia sitten rommirusinerahkaa, yksi kananmuna ja sitten noin omenakuutiot, jotka mä äsken pilkoin, niin kaikki laitetaan vaan sekaisin. Me käytetään tämmöistä valmista piparitaikinaa, se soveltuu tähän tartukseen oikein hienosti. Ja jaetaan taikina ensin 12 osaan, jonka jälkeen mä teen sitten pienet pallot. Ja niitä palloja sitten lähden levittelemään tänne tämmöisen niin kuin muffissipellin pohjalle ja reunoille. Niin siitä saadaan sitten kätevästi tehty se taikinareunus. Noin pelti oli hetken aikaa jääkaapissa, että taikina on varmasti kova, koska jos on ihan löysä, niin se voi lähteä valumaan sit tuo uunissa heti. Et se on ihan hyvä muistaa. Niin kuin kaikissa tämmöisissä joulujen leivonnaisissa, semmoinen lehtivoitaikina on erittäin tärkeää, että se on aina jääkaapissa, että saadaan lehteviä leivonnaisia. Nyt sitten täyte ihan reilusti tuonne kuoppaan niin, että se tulee ihan tuohon tasan. Ja tämän jälkeen sitten, kun täytteet on pesässä, niin sitten lähdetäänkin kypsentämään. Nyt pelti uuniin 175 astetta ja 25 minuuttia. No nyt pinta on viimeistelty vielä kylmillä puolukoilla ja sitten hyytelösokerilla. Sitten tarjotaan tämä tämmöisen ranskalaisen paahdon kanssa oikein vahvaa hyvää kahvia. Huomenna tehdään kaksi kalaherkkua. Nähdään, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.